Tässä minulla vieressä on Markku Pihlajamaa Agroinno Oy:stä. Markku on näiden keksintömessujen, voi sanoa, että vakiokalustoa. Olet ollut ensimmäisistä messuista alkaen mukana yhteensä 9 kertaa niin sanotusti pulpetin kanssa, eli näytteleasettajana. Ja nyt sitten tällä kertaa toinen kerta, että olet täällä meillä pelkästään vieraana. Ja sinulla on ollut vuosien varrella lukuisia omia keksintöjä täällä meillä esillä. Ja mitenkä olet kokenut tämän tapahtuman näiden keksintöjen kautta? Onko tapahtumasta ollut hyötyä? Kyllä, nämä niin kuin antoisia on kaikki käännit. Niin siinä on saanut uusia kontakteja ja jopa uusia ideoita ja niin kyllä se on niin kuin positiivista potkua saanut tähän liiketoimintaan. Suosittelen käymään muutenkin. Ja se, minkä minä nyt muistan, niin sinulla on ollut hyvinkin, sanotaan, laaja repertuari näissä keksinnöissä. Enimmäkseen sieltä maatalouden puolelta oli monia. Ja nyt uusimpana on sitten tässä tämä Timmat muovin puristin käytännössä, jota ei ole täällä meillä tänään kyllä esillä, mutta toin näitä tämmöisen esitteen tähän. Eli käytännössä muovin kierrätykseen uusi ajatusmaailma kokonaan, että ne kierrätettävät muovit, varsin siellä maatalouden puolella, kun tulee paalausmuovia, että sen sijaan, että niistä joutuisi maksamaan, kun ne viedään pois, niin niistä voikin saada rahaa siinä kohdassa, kun ne on puristettu poltettavaksi. Puhutaanko briketistä tai pölkystä? No, siinä on paalista, että ne, ja onhan sille muitakin käyttökohteita nyt ilmentynyt, että siistaus kautta ranulointi, että se tehdään suoraan uusiomuoviksi, ja sitten viimeisimpinä on tulossa Suomeen ja on jo toiminnassakin osittain jo näitä pyrölyysejä, jossa se tehdään takaisin öljyksi, että niin sitä ei enää tarvitse suoraan polttoon, että se käytetään niin kuin lait on nyt muuttumassa ja ollaan painamassa tätä asiaa siihen uusiokäyttöön. Tällä paalaustekniikalla niin tämä on erittäin tiivis paali. Voidaan tuolta luonnosta paalata sitä materiaa, joka on jopa kastunut, että se kuivaa sen ja niin saadaan sitten niin kuin tämä kuljetuskustannus, keräys kautta kuljetuskustannus kautta varastointikustannus minimiin. Minimiin, että se on se päätarkoitus. Sinä et kuitenkaan aina ole ollut keksijä virallisesti, vaan olet tehnyt jotakin ennen kuin aloitit keksimisen. No, kyllähän mulla oli pienenä poikanakin jo kaikenlaisia himmeleitä siellä pyörimässä, vaan maatilataustahan mulla on. Mulla on ollut lypsykarjatilaa tuolla Haapajärvellä. Vieläkö on lehmät navetassa? On, vain nyt sitten veljelle luovutin sen omaa osuuteni ja keskityn aivan nyt sitten tähän. Keksimiseen ja uusien tuotteiden luomiseen ja niiden aina, kaupallistamiseen. Aina voi haasteellisempaa, että niin täytyy tuo säähavaintopallo tuosta hyödyntää niin kaikenlaiseen. Kyllä. Tässä meillä siis Markku Pihlajamaa ja meidän monivuotinen kävijä ja ilmiselvästikin keksijän lahjoja on, kun ottaa huomioon ne lukuisat erilaiset hyödylliset keksinnöt, joista viimeisimpänä tämä Timmat muovien puristaja ja kierrätyksen laittaja. Näin. Markun kanssa nähdään ehkä taas ensi vuonna jossakin merkeissä. Ja varmasti, jos on elonvuosia, niin kun sitä ruukataan jo ruveta sanomaan, niin kyllä. Loistavaa. Kyllä.